Huomenta. Täällä tänään teidän seurannanne Jaana Pylvänen täältä Ainosta ja tarkoituksena olisi tutustua vähän uusimpaan sairauspoissaolojen juurisyy-raportointiimme, joka on juuri valmistunut. Eli puhutaan asiasta, joka koskettaa jokaista organisaatiota sairauspoissaoloista ja erityisesti siitä, mitkä tekijät niiden taustalla todellisuudessa sitten vaikuttaa. Ja katsotaan tämän datan pohjalta vähän näitä havaintoja, että miten niitä voitaisiin hyödyntää ennakoivasti tunnistamaan ja hallitsemaan työkykyä heikentäviä haasteita. Ja nämä havainnot tässä raportissa perustuu varhaisen välittämisen keskusteluihin, joita esihenkilöt käyvät työntekijöiden kanssa toistuvien tai pitkien sairauspoissaolojen yhteydessä. Eli organisaatioiden kanssa on sovittu ne hälyterajat, joista sitten järjestelmä käynnistää tätä asiankäsittelyä ja esihenkilö saa ilmoituksen keskustelun järjestämisestä. Ja tänä päivänä meillä aika usein myös työntekijä on jo valmistautunut tähän tulevaan keskusteluun, eli esihenkilöllä on siellä jo hyvät pohjatiedot siitä työntekijän omasta näkemyksestä. Järjestelmä ohjaa sitä esihenkilöä tämän keskustelun läpiviemisessä ja keskustelu dokumentoidaan digitaalisesti. Ja tämä meidän raportti perustuu sitten näihin käytyihin keskusteluihin ja sen pohjalta sitten kertyneeseen dataan. Ja katsotaan, miten me mennään sitten täällä eteenpäin. Ja tässä tämänpäiväisessä raportissa meillä sitten mukana on noin 16 000 varhaisen välittämisen keskustelua, joita on käyty ja tallennettu tänne järjestelmään. Ja ne keskustelut on käyty vuoden 2025 aikana. Ja käytännössä tässä on yhdeltä henkilöltä aina vain yksi keskustelu, vaikka siellä ehkä vuoden aikana useampiakin keskusteluja on käyty. Meidän järjestelmä on käytössä useissa maissa ja data pohjautuu kansainvälisesti tietysti näihin meidän erilaisiin asiakkuuksiin, mutta tässä on sitten vähän tarkennettu sitä demografiaa, eli tässä vasemmalla tätä ikäjakaumaa ja sitten oikealla myöskin tätä toimialajakaumaa. Eli näette siitä vähän sitten, että minkälaisilta toimialoilta ja minkä ikäisiä henkilöitä on sitten näissä varhaisen välittämisen keskusteluissa ollut mukana. Sosiaali-, terveys- ja pelastusala on sekä yksityistä että julkista sektoria, ja sitten tuo vaaleansinisellä oleva muu julkinen sektori on erotettu sitten omaksi osiokseen, mitä tässäkin raportissa sitten käydään läpi. Me Ainolla meidän parhaiden käytäntöjen malli perustuu professori Ilmarisen kehittämään työkykytaloon, ja halutaan ymmärtää niin kuin kokonaisvaltaisesti sitä työkykyä. Ja tämän mallin mukaan työkyky muodostuu terveyden, toimintakyvyn, osaamisen, työympäristön, johtamisen sekä elämäntilanteiden yhteisvaikutukseen. Eli kun me joka päivä päätetään, että lähdetäänkö me töihin, niin meillä siellä taustalla me tullaan näiden kaikkien asioittemme kanssa sinne työhön. Tai sitten me ei tulla. Eli me voidaan olla 100% työkykyisiä tai osittain työkykyisiä, tai sitten me ei tulla ollenkaan. Ja nämä tämmöiset asiat siellä taustalla sitten vaikuttaa. Jos käydään vähän läpi, miltä se viime vuoden data nyt näyttää, siis eli siellä pohjakerroksessa tosiaan se terveyteen liittyvät rajoitteet, mukaan lukien sairaudet, on toki yleisin sairauspoissaolojen syy, joka on luonnollista, koska ne muodostaa sen työkyvyn perustan. Voisi jopa odottaa, että osuus olisi suurempi, koska se sairauspoissaolo tietysti määritellään työkyvyn heikkenemiseksi. Ja tässä voisi ehkä sitten sanoa näin, että hyvä työympäristö tukee sekä terveyttä että työkykyä. Samalla sitten työntekijän omilla elämäntavoilla, unella, ravinnolla, liikunnalla ja palautumisella on merkittävä vaikutus terveyden säilymiseen pitkällä aikavälillä. Ja ne näkyy sitten tietysti tässä pohjakerroksessa. Se toinen kerros sieltä alhaalta päin, kun lähdetään katsomaan, niin se on sitten kerros, joka kuvaa sitä työntekijöiden omaa kokemusta siitä fyysisestä ja psyykkisestä toimintakyvystä suhteessa siihen työn vaatimuksiin. Ja tässä nyt sitten korostuu se, että siellä on aika paljon sitä epätasapainoa työn vaatimusta ja yksilön voimavarojen välillä.
Eli tämä henkinen ja fyysinen kuormitus 19% on toki aika korkea ja kasvussa tällä hetkellä tuolla meidänkin datan pohjalla. Kolmantena kerroksena sitten on tuo osaamisen kerros, joka kuvaa sitten niitä työntekijän tietoja, taitoja ja osaamista. Ja osaaminen ja työvaatimusten välinen epätasapaino voi johtaa sitten heikompaan suoriutumiseen tai stressaantumiseen tai sitoutumisen vähenemiseen. Ja vaikka nämä osuudet on tässä aika pieniä tai osuus on aika pieni, niin sitten yksittäistapauksissa ne voi silti vaikuttaa siihen työkykyyn merkittävästi. 4. kerros, työhön liittyvät tekijät, 25%. Eli työkykytalon ylimmässä kerroksessa on organisatorinen työympäristö, siellä on sosiaalinen työympäristö ja fyysinen työympäristö. Ja nämä yhdessä muodostaa sitten työn päivittäiset edellytykset. Ja työhön liittyvät tekijät ovat toiseksi merkittävin työkykyyn vaikuttava kokonaisuus tässä työkykytalon mukaisessa mallissa. Ja ne määrittää pitkälti niitä edellytyksiä sille kestävälle suoriutumiselle. Ja tämä on myös se osa-alue, jossa sit työnantaja voi vaikuttaa merkittävästi niin kuin omalla toiminnallaan luomalla sellaisen työympäristön, joka tukee sitä työkykyä ja ehkäisee työkyvyn heikkenemistä. No sitten näihin asioihin toki vaikuttaa sit muutkin asiat kuin ne, mitä siellä työpaikalla tapahtuu. Eli tämä yksityiselämä tai työn ja vapaa-ajan tasapaino, joka tässä myöskin meillä kasvusuunnassa oleva osa-alue. Ja siinä on mukana sitten näitä työ- ja muun elämän yhteensovittamiseen liittyviä haasteita, jotka sitten nousee tässä esille. Ja siellä on esimerkiksi tämmöiset asiat sitten, kun yhdistää niitä työvaatimuksia ja henkilökohtaisia velvollisuuksia, joka vaihtelee tietysti eri ikänä, katsotaan kohta ikää vähän tarkemmin. Sitten se riittämätön palautuminen työstä, joka vaikuttaa sitten sinne vapaa-ajalle, sekä sitten yleisesti kuormittava elämäntilanne. Ja nämä tietysti tuovat sitten ison määrän tähän näitä juurisyitä. Ja ennakoiva tuki myöskin tämän työn ja muun elämän tasapainottamiseksi voi olla keskeinen tekijä kestävän työkyvyn rakentamisessa. Eli jos me katsotaan tätä kokonaisuutta, niin terveys- ja toimintakyky muodostaa sen työkyvyn perustan, mutta samalla siihen työhön liittyvät tekijät sekä yksityiselämän haasteet vaikuttaa merkittävästi siihen, kuinka ihminen voi ja kuinka pystyy työskentelemään. Ja kestävä suorituskyky edellyttää tasapainoa työn vaatimusten ja yksilön voimavarojen välillä. Mutta ehkä tärkeintä tässä on huomata se, niin kuin tässä yhteydessä on se, että näihin moniin työkykyyn vaikuttaviin tekijöihin työnantaja voi aidosti vaikuttaa. Ja se data auttaa tietysti tässä sitten myöskin niin kuin tunnistamaan niitä asioita, mihin sitä resursseja kannattaa sitten siellä organisaatiossa käyttää. Ja mennään sitten hiukan eteenpäin, eli katsotaan vähän sitten tarkemmin tätä, että mitkä ne niin kuin, tavallaan siellä, jos me ajatellaan, että tuossa oli se työkykytalon niin kuin ylimmät tasot, niin sitten me mennään, data näyttää myöskin sitten tarkemmin niitä yksityiskohtaisia tilanteita, joita siellä taustalla sitten on, eli siellä tiedossa päästään porautumaan myöskin sitten vähän tarkemmin vielä sinne datan sisälle, ja se tarkoittaa sitä, että me saadaan sitten tämmöinen, me kutsutaan top 10-listaksi, joka sitten nostaa niitä useimmin raportoituja haasteita täällä. Ja ehkä tässä voisi niin kuin semmoisen johtopäätöksen tämän pohjalta sanoa, että on aika pieni määrä tekijöitä, jotka selittää suurimman osan työkykyhaasteista. Ja tässä oikeastaan melkein ne kaikkein suurimmat asiat niin kuin näkyykin tässä meidän listalla. Ja myöskin se näkyy tässä ehkä johtopäätöksenä, että useat merkittävät tekijät liittyy elämäntilanteisiin. Ja se osoittaa sen, että se työkyky syntyy siitä terveyden, työn ja vapaa-ajan yhteisvaikutuksesta. Eli tämmöistä kokonaisvaltaista hyvinvointinäkökulmaa tässä täytyy kyllä pohtia työnantajien siellä työpaikalla. No sitten jos katsotaan vähän näitä toimialojen välisiä eroja, tässä on ensin tämmöisiä niin kuin yleisiä huomioita toimialoittain ja sitten katsotaan vähän tarkemmin tuota graafia vielä tuolta taustalla.
Ja tässä on tosiaan sosiaali-, terveys- ja pelastusala sekä yksityinen että julkinen sektori, lähinnä yksityiseltä puolta tietysti terveydenhuolto, erilaisten terveyspalvelujen osalta. Ja täällä korostuu suuri henkinen ja fyysinen kuormitus, suuri työkuorma ja sitten toisaalta myöskin ne omat elämäntilanteet, jotka tietysti liittyy monesti varmasti myöskin tähän vuorotyö ja siihen sen niin kuin tarjoamiin joustoihin siihen oman elämäntilanteeseen, sekä sitten vaikeudet palautua työstä, joka liittyy varmasti myöskin aika paljon siihen vuorotyöhön. Mutta sitten täällä on myöskin niin kuin aika korkealla nämä haasteet siinä organisatorisessa ja sosiaalisessa työympäristössä, joka viittaa sitten vahvasti myöskin sitten ihan siihen johtamiseen ja niihin suhteisiin siellä työpaikalla ihmisten välillä. Muu julkinen sektori, siellä nämä medikaaliset syyt hallitsee sairauspoissaolojen syynä, joka voi osaltaan ehkä kertoa myöskin siitä, että ehkä niitä keskustelussa ei päästä ehkä syvällisesti niihin juurisyihin, mutta voi tietysti olla, että siellä paljon kiertää erilaisia sairauksia sitten työntekijöiden piirissä. Tässähän on paljon varhaiskasvatuksen ja opetuksen henkilöstöä. Siellä näkyy myös korkea henkinen kuormitus ja julkisuudessakin toki ollaan tästä luettu paljon, joka näkyy tässä myöskin meidän datassa, sekä myöskin suhteellisen korkea fyysinen kuormitus. Suuri työkuorma sekä vaikeudet palautua työstä näkyvät myös tässä meidän datassa, sekä työ- ja vapaa-ajan tasapainoon liittyvät haasteet. Mennään sitten tänne teollisuuden puolelle, joka on pikkasen erinäköinen kaiken kaikkiaan. Poissaolotasot ovat merkittävästi alemmat meidän asiakaskunnassa täällä teollisuuden puolella, jos me verrataan tuonne sosiaali-, terveys- ja julkisen sektorin poissaolomääriin. Ja sitten jos me katsotaan näitä juurisyitä, niin siellä korostuu ehkä nämä elämäntapojen vaikutukset poissaoloihin, pitkäaikaiset sairaudet, sekä sitten myöskin siellä näkyy nyt merkkejä siitä, että työ uhkaa työkykyä pitkällä aikavälillä. Eli tehdään pitkiä työuria sitten samalla työnantajalla ehkä aika lailla kuormittavassa työssä. Ja sitten muissa tekijöissä ei näy kauheasti näitä juurisyitä, eli kysymys kuuluu sitten aina tässä meillä, kun tulkitaan dataa, on se, että onko se turvallisuus, osataanko siellä keskustella muista asioista tai halutaanko niitä kirjata järjestelmään, mutta ainakaan ne tässä meidän datassa eivät pintaudu. Ja sitten vielä palvelusektori, eli palvelusektorilla on paljon näitä medikaalisia syitä, jotka rajoittaa työkykyä sekä elämäntavat. Sitten myöskin yksityiselämän stressitekijät sekä sitten toisaalta taas niin kuin, pienempänä näkyy sitten näiden työperäisten tekijöiden merkitys. Ja fyysinen työympäristö myöskin joissain tietynlaisissa palvelusektorin tehtävissä korostuu. Ja tässä sektorillahan meillä on jonkin verran nuorempi tämä työntekijäkanta, joka varmasti vaikuttaa myöskin näihin juurisyihin, jotka ovat tietynlaisia näissä toimialoissa. Tässä vielä itse graafit, eli voitte tutustua sitten myöhemmin myöskin näihin sitten omalta osaltanne, jos haluatte, mutta tähän on nyt nostettu näitä ehkä tärkeimpiä tekijöitä, jotka korostuu täällä niin kuin toimialoja tavallaan erottavina tekijöinä. Mennään sitten vähän näihin eri ikäryhmien välisiin havaintoihin. Ja ehkä jos me katsotaan tätä nuorinta niin kuin ikäryhmää 18–29-vuotiaita, kutsutaan sitä tässä tämmöiseksi työuran rakentamisen vaiheeksi. Tänä päivänä aika moni tulee vasta ensimmäistä kertaa työelämään, kun tulee vakituiseen ensimmäiseen työpaikkaan. Kun kesätöitä on ollut tänä päivänä aika vähän, niin sitten myöskin opetellaan sitä ihan työssä käymistä. Ja siinä korostuu nimenomaan se työelämään siirtyminen ja siihen opetteleminen, se osaamisen kehittäminen, perehtyminen omaan tehtävään ja tietysti se oman ammatillisen identiteetin rakentaminen. Ja siihen liittyen voi tietysti siinä olla semmoista epävarmuutta, kuormitusta ja palautumisen haastetta.
Ja tämän päivän nuoret on tietysti tottunut semmoiseen palautekulttuuriin niin kuin oppilaitoksissa ja semmoiseen vuoropuheluun esihenkilöiden kanssa. Eli se ehkä niin kuin näkyy tässä sitten tämmöisenä henkisenä kuormittumisena, jos ei sitä palautetta tule riittävästi. Mutta tässä näkyy myöskin sitten tämä työ- ja yksityiselämän niin kuin tasapainottamisen haaste ja ehkä semmoinen korkeampi alkuvaiheen, niin kuin työuran alkuvaiheen korkeampi stressi. Mutta toista sitten taas työhön liittyviä haasteita, epäterveellistä työmäärää on vähemmän ja sitten tosiaan tähän elämäntilanteeseen liittyviä stressitekijöitä sitten ehkä muita ikäryhmiä enemmän. Mennään sitten tähän seuraavaan ikäryhmään. Puhutaan tässä ruuhkavuosista. Eli työ- ja yksityiselämä asettaa samanaikaisesti suuria vaatimuksia. Ja toista sitten työuran edetessä vastuut kasvaa, samalla kun perheeseen ja vapaa-aikaan liittyvät velvoitteet lisääntyy. Ja tämä tekee tietysti sen, että kun on korkea työmäärä ja stressaava elämäntilanne, niin se palautumishaasteet tekee tästä haavoittuvan vaiheen työkyvylle. Ja jatketaan sitten tästä eteenpäin, eli 40-49-vuotiaiden ryhmään, joka tässä kutsutaan vakaaksi, mutta vaativaksi elämänvaiheeksi. Eli työkykyyn vaikuttaa edelleen niin kuin korkeat suoritusvaatimukset, se psyykkinen, henkinen kuormitus ja suuri työmäärä edelleen merkittäviä tekijöitä, ja sitten alkaa näkyä jo sitten näitä fyysisen kuormituksen vaikutuksia tässä ikäryhmässä. Ja ehkä merkittävää on sitten, että tässä vaiheessa se organisatoristen ja sosiaalisten tekijöiden kasvava merkitys korostaa sitten tämmöisiä toimivia työolosuhteita, hyvää johtamista, siellä odotetaan hyvää johtamista ja myönteistä työympäristöä, ja sen merkitys on tosi iso siihen kestävään työkykyyn ja suorituskykyyn siellä työpaikalla. No sitten tullaan 50-59-vuotiaiden ryhmään, joka tässä kutsutaan sitä nimellä kokemuksen ja muutosten vaihe. Eli tämän meidän datamme pohjalta se fyysisen toimintakyvyn ja pitkäaikaisten terveyshaasteiden merkitys työkyvylle lähtee korostumaan. Ja sitten toisaalta taas se kokemuksen tuoma ehkä näkemys siihen, että se niin kuin erilaisiin elämäntilanteisiin liittyvä stressi, niin sen vaikutus vähenee. Ja sitten toista taas nämä terveydelliset ja fyysiset tekijät ja kuormitus sitten korostuu. Ja tämä korostaa sitten näitä terveyttä edistävien toimenpiteiden merkitystä ja tämmöisellä pitkäjänteisellä toimilla voidaan tukea terveyttä ja palautumista ja työkykyä sekä vahvistaa työssä jaksamista pitkällä aikavälillä. Ja tässä rupeaa näkymään myöskin sitten jo datassakin se, että on aika paljon eroa sitten, ne tavallaan on aika paljon ääripäitä täällä ja rupeaa näkymään tavallaan ehkä sitten sellaisia pitkäaikaiset terveydellisen elämän myöskin niin kuin vaikutukset tässä. Eli yksilölliset tavallaan yksilölliset erot. Ja sitten on tämä 60 plus vuotta työntekijöiden konkarivaiheen työntekijät, ja niiden osalta datassa näkyy se, että työkykyyn vaikuttaa merkittävästi ikääntymiseen liittyvät muutokset, fyysinen toimintakyky sekä pitkäaikaiset terveyshaasteet. Ja tässä korostaisin sitä, että yksilölliset vaihtelut alkaa olla todella suuria, mutta sitten toisaalta taas, niin jos ajatellaan tätä työnantajan näkökulmasta, niin se korostaa sitä tarvetta sovittaa työn vaatimuksia ja työolosuhteita sen yksilön toimintakykyyn. Eli silloin, jos halutaan tukea niitä pitkiä työuria siellä työpaikalla, niin sitten erilaisten joustojen ja erilaisten niin kuin, tapojen ja keinojen käyttöä kannattaa kyllä pohtia. Ja tietysti lakikin tänä päivänä Suomessa sitä työnantajilta vaatii tähän ikäluokkaan. Ja tähän niin kuin tavallaan, jos ajatellaan sitä arjen niin kuin työtä siellä työpaikalla, niin esihenkilöiden on tärkeää ymmärtää nämä erot ja mukauttaa sitä johtamista niiden mukaisesti. Eli ymmärtää näiden eri-ikäisten henkilöiden taustalla olevat asiat ja että minkälaisia tilanteita heillä voi olla siellä omassa elämässään ja työelämässään. Ja tosiaan sitten se, että se ikä ei yksin määritä sitä työkykyä, että ihmiset ikääntyy eri tavoin ja ratkaisevaa on se yksilön todellinen toimintakyky. Ja tässä sitten vielä graafina sitten näitä samoja
asioita, jotka siellä näkyy näitä eroja. Tänä vuonna ollaan sitten ehkä aikaisempi vuosiin nähden nyt sitten pystytty tuottaa syvällisempää tietoa tähän fyysisen työympäristöön liittyvistä tekijöistä, ja tämä mahdollistaa sitten ehkä tarkempaa ymmärrystä myöskin näihin liittyvistä niin kuin riskeistä. Mutta tässä kohtaa täytyy sanoa, että näistä tämä datan määrä ei ole valtavan suuri, eli ei voida niin kuin ehkä mitään isoja johtopäätöksiä tehdä, mutta ehkä siellä omassa datassanne sitten haluatte vähän tutustua myöskin, täällä on meidän asiakaskuntaakin linjoilla, niin voitte tutustua sitten tähän dataan vähän tarkemmin, mutta tämän tyyppiset asiat sieltä niin kuin pintautuu. Ja ehkä siinä havaintona se, että työympäristön suunnittelulla ja sisäolosuhteilla on merkittävä vaikutus työntekijöiden viihtyvyyteen, terveyteen ja työkykyyn. Ja siksi tätä fyysistä työympäristöä myöskin tulisi arvioida ja kehittää säännöllisesti osana systemaattista työympäristöjohtamista. Ja sitten ehkä toisena näkökulmana tässä sitten on tämä fyysisesti kuormittava työ, eli siitä ollaan myöskin tehty pari nostoa sieltä syvemmältä datasta. Ja tässä tämä nostot ja siirtäminen näyttäytyy tosi kuormittavana tässä fyysistä työtä tekevillä henkilöillä. Ja tässä tietysti niin kuin kannattaa pohtia sitä, että minkälaisia ergonomian kehittämisen mahdollisuuksia on, millaisia apuvälineitä tänä päivänä on saatavilla. On paljon moderneja tapoja tukea tämmöistä nosto-siirtämistyötä ja uudistaa ehkä sitä työn tekemisen tapaa, jos tämmöiset nostot ja siirtämiset niin kuin koko ajan kuormittaa tietyissä tehtävissä olevia ja laskee sitä työkykyä. Mennään sitten tänne toimintasuunnitelman puolelle. Eli täältä datasta myöskin sitten näyttäytyy se, että minkälaisia toimenpiteitä siellä on lähdetty sitten tekemään, kun on näitä juurisyitä tunnistettu siellä yksilöiden tilanteissa. Ja että oikeastaan ehkä tässä korostaisin sitä, että sekä työnantaja että työntekijä voi tehdä näitä toimenpiteitä siellä, että nyt tässäkin pintautui paljon niitä henkilökohtaisen elämän asioita ja sitten sen yhdistämistä työelämään, niin on todella tärkeää ymmärtää se, että kumpikin osapuoli voi tehdä tässä asioita siihen, että se työkyky vahvistuu. No tässä on sitten nyt, näettekin vähän näitä palkkien kokoja. Esihenkilön tuki työterveyshuollon toimet on siellä merkittävänä tekijänä. Työjärjestelyt ja niiden tarve koko ajan kasvaa ja niiden myöskin merkitys ja vaikutus sille työkyvylle ja se impakti on tosi suuri. Sitten siellä sen organisatorisen kehittämisen puolella tehtävänkuvien, vastuuden ja tavoitteiden selkeyttäminen on onneksi löydetty toimintasuunnitelmassa tosi merkittäväksi tekijäksi, eli sillä saadaan kyllä sitä henkistä kuormitusta pienennettyä, jos se oma tehtävä ja vastuu ja tavoitteet on hyvin selvät. Työhyvinvointipalveluita on monella käytössä ja ne auttaa varmasti myöskin siihen sitten oman niin kuin terveyden ja hyvinvoinnin ylläpitämiseen. Työyhteisön toimivuuden edistäminen nousee myös aika merkittävään rooliin täällä. Työyhteisön haasteet siellä tietyn tyyppisissä organisaatioissa on melko suuria, sekä osaamisen kehittäminen. Siellä puhutaan paljon perehdytyksestä esimerkiksi, ja että perehdytys on varmasti niin kuin saatu vietyä kunnolla läpi. Ja sitten fyysinen työympäristö myöskin, ja HR:n toimet siellä myöskin vielä erillisenä näistä sitten mukana. Ja näitä, kun löydetään sitten näitä toimenpiteitä siellä, niin sitten pystytään sitä tavallaan niin kun niitä keskustelua voidaan käydä, kun pystytään löytämään myöskin niitä ratkaisuja. Että se on olennaista tässä, että pystytään myöskin viemään niitä toimenpiteitä sinne käytäntöön. No, mitä me nyt sitten opitaan tästä analyysistä tänään, niin ehkä nostaisin tässä nyt muutamia asioita esille. Just tämän ehkä tärkeimpänä on ehkä tämä, että siirrytään siihen varhaisen välittämiseen. Eli ei odoteta, että ne poissaolot pitkittyy, vaan lähdetään ja uskalletaan lähteä puhumaan heti niistä ensimmäisistä merkeistä lähtien. Ei tarvitse odottaa niitä poissaoloja, vaan esihenkilö voi koska tahansa tai työntekijä voi koska tahansa lähteä tämmöisen keskustelun käymään. Ja toki ne meidänkin ensimmäiset automaattiset hälytteet jo siellä hyvin varhaisessa vaiheessa lähtee siihen. Eli hyödynnetään niitä järjestelmän ilmoituksia, käydään se keskustelu
Eli mekin monesti törmätään siihen ajatukseen, että esihenkilö ajattelee, että se keskustelu on tarpeellinen, mutta sitten kun samasta tilanteesta on kysytty työntekijältä, niin työntekijä sanoo, että on ollut todella tärkeää päästä puhumaan omasta tilanteestaan, jolloin se keskustelu itsessään on jo ollut se varhainen välittäminen ja tehnyt oman tehtävänsä. No sitten se, että selvitetään niitä poissaolon juurisyitä jatkuvasti, eli tunnistetaan niitä taustalla olevia tekijöitä ja seurataan sitä kehitystä, eli miten ne muuttuu, lähteekö ne toimenpiteet vaikuttamaan niihin juurisyihin. Ja sitten jos puhutaan niistä työyksiköiden toimenpiteistä, niin sitten erilainen se laskelma tavallaan, takaisinmaksulaskelma, kun ymmärretään, minkä kokoisesta ongelmasta on kysymys, niin sitten siellä organisaatiossakin on ehkä helpompi tehdä niitä päätöksiä mahdollisista tukipalveluista. Ja sitten tietysti tämä työkykytalon mukainen vahva perusta sille työkyvylle. Eli jos ajatellaan, että se lähtee sieltä perehdytyksestä ja se lähtee sieltä tavoitteiden, työtehtävien ja roolin määrittelystä, niin me puhutaan aika sellaisesta hyvin varhaisesta vaiheesta siellä, joka lähtee vahvistamaan sitä omaa työkykyä. Moni sanoo, että se rekrytointi-ilmoitus on jo tärkeä asia, että siellä kerrotaan jo niitä asioita, että mitä se työ edellyttää. Mutta sitten se myöskin tässä, että muutetaan ne havainnot konkreettisiksi toimenpiteiksi. Eli tehdään niitä toimintasuunnitelmia, seurataan niiden toteutumista. Sitten myöskin tietenkin nämä toimijat on täällä tosi tärkeitä, eli että kaikki esihenkilöt, HR, työterveyshuolto ja muut asiantuntijat on niin kuin puhaltamassa yhteen hiileen ja tekemässä samaan suuntaan niitä asioita. Mutta sitten siellä työpaikalla voidaan tietenkin rakentaa sitä vahvaa perustaa työkyvylle ja edistää terveellisiä elämäntapoja, puhua, käyttää erilaisia hyvinvointiviikkoja ja muita teemoja, joissa puhutaan unesta, liikunnan, ravitsemuksen, palautumisen merkityksestä ja tukea sitä kautta sitten sitä fyysistä ja psyykkistä toimintakykyä pitkäjänteisesti ja ennakoivasti. Ja sitten ehkä niin kuin tämä työ- ja vapaa-ajan tasapainon osalta niin tunnistaa niitä elämäntilanteisiin liittyviä stressejä ajoissa. Et kun esihenkilö tuntee omat työntekijänsä, niin hänhän tunnistaa ne muutokset kyllä. Et vahvistaa tavallaan sitä ajatusta, että esihenkilöt uskaltaa luottaa myöskin siihen, että hei, että mitäs sulle kuuluu. Sitä kysymystä niin kun lisätä siellä työpaikalla, kun huomataan, että ehkä jotakin muutoksia tunnistaa siinä työntekijän käyttäytymisessä. Ja tarjota sitä joustoa, eli miettiä, että mitkä ne joustomahdollisuudet meillä on, jos siellä elämäntilanteissa on jotakin asioita. No sitten tietysti tämä työympäristön kehittäminen, fyysisen, organisatorisen ja sosiaalisen työympäristön kehittäminen on tosi merkittävää siellä niin kuin semmoisena taustatehtävänä. Ja tietenkin tämä työkuormituksen niin kuin, varmistaa, että se on niin kuin kestävää, että siitä palautumiselle on riittävästi aikaa ja ne vaatimukset on realistisia. Ja ehkä niin kuin tässä, jos me ajatellaan niin kuin tätä kaiken kaikkiaan niin kuin oivalluksia tästä, että me nähdään, että joissain organisaatioissa on se psykologinen turvallisuus puhua näistä asioista, eli siellä luottamuksellisesti ja avoimesti puhutaan näistä asioista, siellä työntekijät niissä ennakkolomakkeissa kertoo paljon asioita, miten heidän työkykynsä vaikuttaa ja miten he niin kuin valmistautuu tähän. Meillä on niin kuin organisaatioita, joissa se on hyvin avointa. Ja sitten meillä on paljon organisaatioita, joissa ei ehkä uskalleta puhua muusta kuin siitä sairauspoissaolosta, joka jättää sen aika kapeaksi sen keskustelun. Ja sitten myöskin monesti esihenkilö jää vähän sitten, että mitä mä voin tässä tehdä. Eli ei oikein osata tehdä myöskään sitten mitään. Ja tähän liittyen sitten tämä ennakoivan johtajuuden kehittäminen niin kuin todella tärkeää, eli että esihenkilöt oppii tunnistamaan niitä varhaisia signaaleja, kannustetaan oikea-aikaisiin keskusteluihin, eli vaaditaan ja kannustetaan ja seurataan sitä. Voidaan asettaa siihen myös ihan tavoitteita, että ne käydään ajoissa, koska se lähtee sitten itsessään tuottamaan sitä hyvää tulosta. Sitten se viestinnän tietysti empaattisuuden niin kuin lisääminen, että me kohdataan niitä ihmisiä yksilöinä ja ihmisinä ja sitä kautta myös se aktiivisen kuuntelemisen taitojen kehittäminen.
Ja tosiaan niin kuin tästä analyysistä nyt ehkä niin kuin nähtiin, niin sairauspoissaolot ei ole sattumanvaraisia eikä pelkästään lääketieteellinen ilmiö. Et jos me ajatellaan, että me joka päivä päätetään, että lähdetäänkö me töihin, niin siellä taustalla voi olla monenlaisia syitä. Ja osa niistä on ennakoitavia ja osa niistä ei ole niin ennakoitavia. Ja joka tapauksessa ne syntyy sen terveyden, työn ja muun elämän yhteisvaikutuksesta. Ja kun me hyödynnetään näitä havaintoja, niin voidaan siirtyä sitten reaktiivisesta hallinnasta sitten tämmöiseen ennakoivampaan johtamiseen sekä yksilö- että yhteisötasolla. Ja tosiaan me Ainolla tarjotaan tähän sitten tietenkin ratkaisua, joka sitten varmistaa sen, että esihenkilöillä eri kyvyillä varustetuilla esihenkilöillä on myös niin kuin paremmat eväät käydä näitä keskusteluja. Ja tietenkin se dataa pitää suojata tänä päivänä. Se muistuttaa samalla tavalla kaikille esihenkilöille, työntekijöille ja osallistujille omasta roolista ja tehtävästä näissä prosesseissa. Sitten me tarjotaan sitä dataa ja tilastoja ja analyysiä sitä päätöksentekoa varten. Kiitoksia, kun olitte mukana. Tuossa on tuo QR-koodi, jolla sitten voitte myöskin lähteä lataamaan sen koko raportin sieltä meidän nettisivuilla. Siellä löytyy se koko raportti ja sieltä pääsette sitten itse omana aikananne tutustumaan myöskin tähän sisältöön. Mutta kiitoksia, kun olitte mukana ja olkaa yhteydessä, jos teille tulee jotakin kysyttävää ja palataan asiaan.